Moikka! Tultiin tänne Hakunilan kartanolle kuvaamaan tämän kartanon joulun avausta. Tervetuloa mukaan! Ollaan hyvissä ajoin täällä, niin täällä on vasta valmistelut käynnissä. Mini-joulutorttia. Kaikenlaisia karkkeja. Pikkareita. Granolaa. Joulugranolaa. Tai tuollaista teegranolaa. Kuulostaa hyvältä. Konjakkisinappia. Täällä pihalla on vanhoja puurakennuksia. Tässä on tämä itse Hakunilan eli Håkensbölen kartano. Hirsi valmisteinen. Tämä kartano on ollut siis vuoteen 2005 asti yksityisomistuksessa. Nykyisin tämä on Vantaan kaupungin omistuksessa ja täällä saa liikkua täällä pihamailla ihan vapaasti. Niin tässä on niinku ruoka-aitta. Aitta jatkuu tänne vielä pidemmälle. Aikaista matalat oviaukot. No niin. Tässä on siis päätyaitta ja erilaiset vapaa-ajan viettoon liittyvät välineet ja puutarhakalusteet säilytettiin täällä. Eli täällä on kärryjä ja potkukelkkoja on siinä muutama. Ja tuolla on kissan luukku, eli elonkorjuaikaa, kun varastot alkoi täyttyä, niin hiiretkin halusi päästä apajille ja tuolta sitten kissa pääsi niitä hiiriä jahtaamaan. Niin kivan näköisiä nämä kaikki. Ne on kaikki itse myös tehty. Ai jaa. Ihan käsityöllä. No niin. Käydään katsomaan vähän sepän hommaa. Tiedättekö te yhtään, miten näitä tehdään? Kato, se on noppiakin. Mukava pikkuinen tapahtuma. Ja joku ehkä 10-15 kojua tuossa ja kaikenlaista kivan näköistä. Täällä on tommonen Viiru ja Pesonen näytelmä, niin käydään katsomassa se, miltä se näyttää. Mitäs täällä näyttää? Hienossa tilassa tää näytelmä. Tämmönen vanha rakennus. Monta päivää joulupukista. Milloin pukki tulee? Tuleeko pukki varmasti? Katsopas Viiru. Tailen ja raapustan, suunnitelmat mä valmistan. Ja Lucia kissa lensi kultaisilla vaunuilla läpi kylien ja kaupunkien. No, hei hei! Hei hei! Noniin, semmoset oli Hakunilan kartanon joulun avajaiset. Loppua kohde oli kyllä aika paljon porukkaa, mutta kiva tapahtuma. Pitää tulla ensi vuonna uudestaan.